Erno tässä moi ja tervetuloa kanavalle. Tänään annan pikkasen vinkkejä ulkotiloissa tapahtuneen tallennuksen jälkikäsittelyyn ja yleensäkin pieniä vinkkejä siihen, että millaisissa tilanteissa näitä tallennuksia voi tulla vastaan ja vähän muuta asiaa sivuavaa. Eli esimerkkikeissejä tämmöisestä nyt voisi olla vaikkapa, että olet yrittäjä tai miksi työntekijäkin ja sattuu olemaan semmoinen hyvä ja hieno lopputulos vaikkapa remontista, on se sitten, tai sitten voi olla vaikkapa joku aurinkopaneeliasennus, ihan mikä tahansa tämmöinen. Kaikki alat ja tämmöiset varmasti kiinnostaa ihmisiä. Eihän meillä mitään tämmöisiä studiolaitteita mukana ole silloin, kun tämmöinen tilanne tulee päälle, tai oot vaikkapa matkalla jossain, niin ellet sä ole ihan vartavasti menossa matkavlogia tekemään, niin tuskin sulla on mitään ihmeellisiä kamppeita siinä mukana. Ja se puhelin on silloin se ainoa vaihtoehto. Ja kurkataanpas nyt tässä alkuun tuommoinen pieni esimerkkitapaus tuosta mun aiemmasta matkavideosta. Eli mulla oli ihan hirvittävän halvat välineet suoraan sanottuna. Ja tapahtui näin, että mikrofoni ja puhelimen välinen liitäntä petti, eli toi koko rundi meni sillä halpapuhelimen omalla mikrofonilla. Katsotaanpas vähän, mitä toi ennen ja jälkeen homman vaikuttaa. Pitää tässä mennä kahdella eri autolla, eikä mä pääsen tonne Lauttasatamaan ja sitten siitä lautalla joen yli, jonka jälkeen sitten puskataksilla oma aikansa ja viimeinen etappi mennään sitten hevospelillä. Niin nyt pitää kyyti, laittaa kamat vähän kasaan ja pitää tässä mennä kahdella eri autolla, eikä mä pääsen tonne Lauttasatamaan ja sitten siitä lautalla joen yli, jonka jälkeen sitten puskataksilla oma aikansa ja viimeinen etappi mennään sitten hevospelillä. Niin nyt pitää kyyti, laittaa kamat vähän kasaan. Noin. Ja kuten kuuluu, niin siinä käsittelemättömässä versiossa, niin siinä on todella paljon kaikkea. Tuuli on hirveän voimakas ja sitä hälinää, kaiken näköistä sälää siellä. Ja se alkaa viemään huomiota siltä dialogilta siinä, eli siltä puheelta. Ja tosissaan sitten siinä käsitellyssä versiossa, niin huomasitte varmaan, niin mä en ole sieltä kaikkea poistanut. Ja mun mielestä se pitääkin tehdä juuri näin, koska jos sä poistat siitä kaiken, kuten esimerkiksi tuommoisessa, jossa sisätiloissa teet tallenteen, niin silloinhan siitä katoaa se kaikki luonnollisuus, semmoinen autenttisuus siitä, että missä sä olet. Ja lisää tämmöisiä esimerkkejä nyt on tässä samassa videossa esimerkiksi tämä, kun mennään tuon joen yli, niin tossahan toi tuuli oli aivan mielettömän kova ja se kuului todella kovaa sitten tuosta tallenteesta. Mutta katsotaan, miten mä sain sen tässä nyt hallintaan. Noin. Eli se on tarkoituksella ihan siinä hieman voimakkaana, mutta siis joka tapauksessa se on hallinnassa. Eli se oli todellakin, kun kuulokkeella varsinkin kuunteli, se oli korviin huumaava ja se piikkasi ja niin edespäin. Että siinä oli aika paljon töitä, että sen sai tehtyä. Että se ei ihan niin kuin mennyt pelkästään leveliä pudottamalla. Ja sitten nämä tämmöiset autokohtaukset, mitä täällä on, niin täällä oli myöskin tämä jyrin oli huomattavan voimakasta, varsinkin sillä tallenteella. Mutta tämänkin mä saan aika kivasti sitten eroteltua tuosta niin kuin omana ja sitten vaimennettua. Ja sitten totta kai, kun täällä mä menen tuolla heposella, niin sitten sitä vauhdin hurmaa, eli tuossa kuuluu sitä tuulen ääntä vähän, että ei ole kokonaan viety kaikkia pois. Eli siinä niin kuin kuulette, niin siinä on sitä musiikkia, mutta sitten siinä on myöskin puheensorinaa, on sitä tuulta pikkasen siinä mukana. Ja ihan semmoinen pikku vinkki, niin kun, että ihmettelette sitä puheensorinaa paljon, niin tuolla syrjäkylillä on tapana semmoinen, että se kenellä on menopeli ja siinä sattuu tilaa olemaan, niin jos siinä on muita menossa samaan suuntaan, niin annetaan sitten kyyti heille. Mutta tosiaankin tässä pikkasen näitä vinkkejä ja mun mielestä ei kannata pelätä sitä, että ottaa sen puhelimen sieltä taskusta ja antaa kameran laulaa niin sanotusti.
ottaa kuvaa vaan ja kyllä näitä sitten pystyy jälkikäteen aika paljon muokkaamaan ja muovaamaan. Mutta kiitos, että katsoit videon. Mä toivottelen oikein hyvää jatkoa.